Huomenta kaikille ja kiitos kutsusta tänne. Edustan täällä Suomen mielenterveysseuraa, joka on mukana Palama-hankkeessa. Meidän tehtävänä hankkeessa on nimenomaan kartoittaa ja suunnitella, miten järjestöt voivat olla mukana tässä palvelujärjestelmässä tukemassa pakolaisten ja laajemminkin maahanmuuttajien mielenterveyttä. Mä olen taustaltani siis psykiatri ja lähten niin kuin mielenterveysasiantuntijana tarkastelemaan tätä. Pakolaisuushan ei ole mikään uusi ilmiö. Sitä on esiintynyt kautta aikojen ja jo paljon ennen meidän ajanlaskun alkuakin ja Euripides on tällainenkin kirjoitus löytyy häneltä kuin, että ei ole suurempaa surua kuin oman syntymämaan tai synnynmaan menetys. Suru ei kuitenkaan ole mielenterveyden häiriö, vaan se on luonnollinen reaktio. Ja ehkä tämä onkin se ensimmäinen viesti, jonka tänä aamuna haluan tuoda teille, että ei myöskään pidä lähteä psykiatrisoimaan näitä haasteita ja vaikeuksia, joita pakolaisuuteen liittyy. Suru ei ole mielenterveyden häiriö, se on luonnollinen reaktio. Miten me käsittelemme surua, se liittyy meidän henkilökohtaisiin voimavaroihin ja resursseihin. Puhutaan resilienssistä. Se on yksilön ominaisuus, mutta se on myöskin yhteisön ominaisuus. Voimme tukea mielenterveyttä, voimme tukea resilienssiä ja selviytymistä. Silloin puhutaan mielenterveyden edistämisestä ja se onkin tämä minulle annettu otsikko. Pakolaisten määrä on globaalisti kasvussa. Puhutaan valtavasta ongelmasta. Myöskin pakolaisina olevien lasten määrä on valitettavasti jatkuvassa kasvussa. On kuitenkin hyvää täällä Suomessa pitää mielessä, että meille saapuvat pakolaiset ovat vain tippa tässä pakolaisten valtameressä. Valtaosa pakolaisista suuntautuu maihin, jossa resurssit pakolaisten vastaanottamiseen ovat selvästi kuitenkin heikommat kuin Suomessa. Tähän verrattuna niin meillä tämä kansallinen keskustelu Suomen pakolaiskriisistä tuntuu kyllä aika yliampuvalta. Pakolaisuuteen toki liittyy paljon sellaisia riskitekijöitä, jotka ovat mielenterveysuhkia. Kokemukset sodasta altistavat kyllä ihan myöskin mielenterveyden ongelmille, ja tiedetään, että mitä traumaattisempi, mitä lähempänä esimerkiksi oma kuolema tai oma haavoittuminen tai toisten kuoleman näkeminen, mitä enemmän tällaista tapahtumaa on pakolaisen historiassa, sen suurempi on todennäköisyys, että hänellä on, tällä on traumaperäinen mielenterveyden ongelma. Turkin pakolaisleireissä on tutkittu ja todettu, että noin kolmasosa siellä olevista pakolaisista, jotka tulee siis sota-alueelta, lähinnä Syyriasta, niin että heillä on kriteerit täyttävä traumaperäinen häiriö. Toki on paljon muutakin sellaista pakolaisen taustalla. Pakolaisilla voi olla
olla matkatavarana mukana myöskin erilaisia kokemuksia ihmisoikeusloukkauksista, ehkä jopa kidutuksesta. Tiedämme, että tällaiset vaikeat kokemukset altistavat mielenterveyden ongelmille. Hän on saattanut olla kotimaassaan, lähtömaassaan vainon kohteena, joko uskonnon tai etnisyyden tai sukupuolisuuden tai poliittisen vakaumuksen takia. Tällaiset vainon kokemukset ovat omiaan vähentämään luottamusta viranomaisiin hoitaviin tahoihin. Ja tämä onkin ehkä sellainen toinen asia, jota mä haluan tänään alleviivata, että lähtökohta lähteä sellaiseen luottamukselliseen hoitosuhteeseen, jonka me olemme tottuneet Suomessa, että potilaan kanssa solmitaan luottamuksellinen hoitosuhde, niin pakolaisella voi lähtökohtaisesti olla sellaisia kokemuksia mukanaan, jotka tekee, että hänen on vaikea tähän tällaiseen luottamukselliseen hoitosuhteeseen lähteä tai edes kertoa kokemuksistaan. Menetykset, isänmaan, perheen, kulttuurin, ystävien, ammatin menetys ja myöskin ehkä ne tulevaisuuden suunnitelmat, jotka nuorella ihmisellä on, ne ovat murskautuneet ja ne ovat menetyksiä, joita joutuu pakolainen sitten käsittelemään ja rakentamaan uudestaan elämäänsä uudessa maassa, jossa ongelmat eivät suinkaan lopu, vaan edessä on sitten sopeutuminen uuteen kulttuuriin, uuteen yhteiskuntaan, jossa monet asiat eroavat totutusta ympäristöstä. Hän joutuu ehkä kohtaamaan rasismia ja erilaista maahanmuuttajien kohdistuvaa syrjintää tässä meidän yhteiskunnassa tiedetään, että nämä ovat tekijöitä, riskitekijöitä mielenterveyden suhteen. Ja ennen kaikkea joutuu ehkä kestämään pitkittynyttä epävarmuutta, jos hän hakee turvapaikkaa ja se prosessi voi, niin kuin tiedätte, kestää pitkään. Eli meillä on paljon riskitekijöitä, mielenterveyteen liittyviä riskitekijöitä, ja sen takia suomalaistenkin tutkimusten mukaan, MAMU-tutkimuksen mukaan, niin maahanmuuttajille on enemmän mielenterveyden ongelmia kuin kantaväestöllä. Silti he käyttävät mielenterveyspalveluita vähemmän kuin kantaväestö. Eli meillä on se ongelma, että tässä nyt eivät palvelut kohtaa niitä tarvitsevia. Tässä on monia syitä. Ehkä meidän on hyvä ajatella ensisijaisesti niitä palveluihin liittyviä syitä. Miten voisimme tehdä palveluita niin, että ne ovat matalan kynnyksen palveluita, että ne ovat houkuttelevia pakolaisille ja maahanmuuttajille, että he ovat heidän tiedossaan. Mutta toki tähän liittyy myöskin sitten sellaisia tekijöitä, jotka liittyvät maahanmuuttajiin, pakolaisiin. Ja se, että monessa kulttuurissa ehkä tällainen konsepti, tällainen käsitys ja käsite mielenterveys on aika vaikea käsite. Siihen liitetään usein ajatus mielenterveyden häiriöstä, sairauksista ja stigmasta. Ja voidaan ihan tutkimuksiin perustuen sanoa, että on tavallisempaa maahanmuuttajilla, että mielenterveyden ongelmat ilmenevät somatisaationa, siis fyysisinä oireina. Ja että mielenterveysongelmien sanoittaminen, tunteiden, ajatusten sanoittaminen
voi olla haastavampaa, on monessa kulttuurissa haastavampaa kuin länsimaisessa kulttuurissa. Tiedämme, että Suomessakin tämä on oikeastaan sukupolviasia, että hieman vanhemmat sukupolvet, heille mielenterveysasiat ovat, niihin liittyy edelleen paljon häpeää. Mielenterveysasioista ei juuri haluta puhua, mutta nuoret suomalaiset, niin heillä on jo avoimempi, luonnollisempi suhtautuminen mielenterveyden haasteisiin ja omista tuntemuksista, omasta ehkä masentuneisuudesta tai ahdistuksesta on helpompi puhua nuoren sukupolven. Mielenterveys on siis WHO:nkin määritelmän mukaan, ei ole pelkästään sitä, että ei ole mielenterveysongelmia, mielenterveysdiagnoosia, vaan se on hyvinvoinnin tila, jossa ihminen pystyy toteuttamaan itsensä, näkemään omat kykynsä ja selviytymään elämään kuuluvista haasteista. Näin on määritetty. Mielenterveys nähdään siis sellaisena resurssina, positiivisena, myönteisenä asiana. Ja kun mielenterveyttä näin ajatellaan, niin ymmärrämme, että ihan meillä jokaisella on mielenterveys. Mielenterveys koskee jokaista. Mielenterveysasia ei siis ole mikään, joka koskee vain ihmisiä, joilla olisi mielenterveyden ongelmia, vaan meillä kaikilla on mielenterveyttä. Voimme sitä tukea, voimme omaa mielenterveyttämme kehittää, voimme kehittää tunnetaitoja, ihmissuhdetaitoja, elämänhallintaa, ongelmanratkaisutaitoja, tietoisuustaitoja. Ja näitä taitoja voimme myös voimme myöskin tukea muita omaksumaan näitä taitoja. Silloin puhutaan mielenterveyden edistämisestä. Ja nämä taidot ovat tietysti pakolaisille ja muille maahanmuuttajille erityisen tärkeitä taitoja. Eli vaikka meidän pitää varoa sitä, että lähdemme psykiatrisoimaan ja leimaamaan pakolaisia, niin on silti hyvä pitää mielessä, että hyvät mielenterveystaidot ovat jokaiselle tarpeen ja ehkä erityisesti haastavissa elämäntilanteissa, kuten pakolaisuudessa. Tämän takia mielenterveystyö on laaja kenttä. Mielenterveyden edistäminen koskee ihan meitä jokaista Suomessa asuvaa. Tuossa nyt lukee kansalaiset, mutta toki se koskee ihan jokaista ihmistä. Ehkä hieman kohdennetumpaa on sitten jo ehkäisevä mielenterveystyö, joka Suomessa on paljolti sitten järjestöjen kentässä. Tähän kuuluu esimerkiksi itsemurhien ehkäisytyö, mutta myöskin sellaiset asiat kuten vanhemmuuden tukeminen, jotta perheen ongelmat eivät siirtyisi seuraavalle sukupolvelle. Eli tällaisen ylisukupolvisuuden ehkäisy on tärkeä osa tätä ehkäisevää mielenterveystyötä. Sitten me siirrytään jo kuntien puolelle, kuntien vastuualueelle, eli se, että on mielenterveyttä edistäviä, ongelmia ehkäiseviä ja myöskin mielenterveyden häiriöitä hoitavia peruspalveluita tarjolla kunnassa. Tässähän, niin kuin tiedätte, niin kunnat ovat hyvin erilaisessa asemassa. Monet kunnat ovat kehittäneet perustason hoitoa osana ehkä terveyskeskuksen toimintaa. Toisissa kunnissa tämä on ihan retuperällä ja tällaista perustason mielenterveyspalvelua ei ole oikeastaan saatavilla, vaan jonotetaan tuonne psykiatrian poliklinikalle kuukausikaupalla ennen kuin saadaan apua. Näin ei tietysti saisi olla, ja tämä on varmaan nyt sote-uudistuksessa yksi
tärkeä alue saada kuntoon. Ja sitten meillä on täällä sitten pyramidin huipulla on sitten se psykiatria, se erikoistunut mielenterveystyö. Mielenterveysseurassa näin kansalaisjärjestönä niin kannamme erityisesti huolta tästä mielenterveyden edistämisestä ja tästä ehkäisevästä mielenterveystyöstä. Mutta toki Palma-hankehan kattaa koko tämän pyramidin. Kun puhutaan mielenterveyden edistämisestä, niin ei voi välttyä puhumasta lapsista, koska mielenterveyden kulmakivet, ne pystytetään jo lapsuudessa. Ja myöskin mielenterveyden häiriöt syntyvät varhain. Noin puolet mielenterveyden häiriöistä syntyy jo ennen 14 vuoden ikää. Tämä tarkoittaa myöskin pakolaisten kohdalla, että mielenterveystyön erityisenä huomion kohteena tulee olla yksin tulleet lapset. Ja kun teemme mielenterveystyötä, on ehkä hyvä pitää mielessä, että ei puhuta pelkästään mielenterveyden häiriöistä, vaan puhutaan myöskin ihmisen resursseista, mielenterveydestä. Puhutaan salutogeneesistä, mistä terveys rakentuu, miten voidaan tukea terveyttä. Eli miten voidaan näitä suojaavia tekijöitä lisätä. Kyse ei ole pelkästään riskitekijöiden vähentämisestä, vaan myöskin suojaavien tekijöiden vahvistamisesta. Ja niitähän suojaavia tekijöitä, niitä vahvistetaan ihan elämän jokaisessa kohteessa. Ihan lapsuudesta alkaen. Ja toki tässä on kaikilla toimijoilla tärkeä rooli mielenterveyden edistämisessä. Se ei ole pelkästään sosiaali- ja terveydenhuollon asia. Itse asiassa terveydenhuollon rooli on aika pieni tässä mielenterveyden edistämistyössä, vaan se tapahtuu päivähoidossa, kouluissa, nuorisotyössä, osana kotouttamistyötä tietysti ja työelämässä. Näissä kaikilla elämän alueella tulee ottaa huomioon mielenterveys. Meillä on esimerkiksi nyt perusopetuksessa uusi opetussuunnitelma, jossa ihan kivasti on otettu huomioon se, että miten läpi koko koulupäivän asioita voidaan toteuttaa niin, että oppilaiden mielen hyvinvointia tuetaan, heidän itsetuntoa vahvistetaan, merkityksellisyyden kokemusta vahvistetaan. Eli kyse on tällaisista asioista, kun puhutaan mielenterveyden edistämisestä, kun osallisuudesta, sosiaalinen pääoma, se, että on sosiaalinen verkosto, johon voi luottaa, niin on erittäin tärkeä taustatekijä. Kaikissa tutkimuksissa, kun katsotaan, että mistä se mielenterveys muodostuu, miten se rakentuu, niin kyllä se, että on osallinen yhteisöön on tärkeä asia. Osallisuus, yhteisöllisyys, sosiaalinen pääoma ja sitten turvallisuuden tunne. Turvallisuuden tunne korostuu varsinkin lapsuudessa. Tiedetään, että lapset, joita on hyväksikäytetty tai ovat joutuneet perheväkivallan tai muun hyväksikäytön kohteeksi, niin heillä on aikuisena yli kolminkertainen riski sairastua masennukseen tai muuhun psykiatriseen häiriöön. Missä ja miten synnymme, kasvamme, elämme, teemme työtä ja ikäännymme, niin se määrittää mielenterveyttämme. Maahanmuuttajien mielenterveystyö oikeastaan sitten voidaan erottaa, siinä voidaan erottaa, ja tätä varmaan nyt Paloma-hankkeessa vielä käydään läpi ja jäsennetään, mutta toisaalta meillä on se
mielenterveysosaaminen tuossa kotouttamistyössä, jota pitää vahvistaa. Ja sitten meillä on toisaalta maahanmuuttaja, pakolaisosaaminen terveydenhuollon, sosiaali- ja terveydenhuollon puolella, jota pitää vahvistaa. Ja olemme tuossa Vaasan seudulla tehneet tällaisen tutkimuksen, jossa haastateltiin mielenterveystyön toimijoita, erilaisten ammattilaisten edustajia, aika laajastikin käytiin maakunnassa läpi ja kyseltiin, että millaisia tarpeita osaamisen tarpeita heillä on. Tämä tehtiin yhdessä monen muun eurooppalaisen maan kanssa tällainen yhteistutkimus. Ja työntekijät kokevat ongelmia nimenomaan tässä diagnostiikassa, koska tämä mielenterveyden häiriöiden ilmentymä voi olla maahanmuuttajilla erilainen kuin kantasuomalaisilla. Nimenomaan tämä somatisaatio ja vaikeus sanoittaa oli sellaisia asioita, joita työntekijöiden mukaan johti viivästyneeseen diagnoosiin ja ongelmiin hoidon suunnittelussa. He toivovat myöskin lisää osaamista siitä, miten rakentaa luottamuksellinen hoitosuhde ihmiseen, joka tulee maasta, josta ehkä viranomaisiin ei ole millään tavalla voinut luottaa. Ja kolmanneksi nousi esille se, että he näkevät, että joidenkin kohdalla tällainen syrjäytymiskehitys oli alkamassa ja mitkä toivottiin keinoja tällaisten pakolaisten maahanmuuttajien syrjäytymiskehityksen katkaisemiseen. Nämä nousivat sellaisena tarpeena tässä tutkimuksessa esille. Meillähän on Suomen mielenterveys on tällainen kriisikeskus, joka palvelee kaikkia. Meidän etiikkamme mukaan palvelemme myöskin paperittomia. Meillä ei kysytä kenenkään henkilöllisyyttä tai papereita. Ja tiedätte, että monet ammatilliset järjestöt, muun muassa Lääkäriliitto, on ottanut erilaisen kannan tähän, kun maan hallitus on ottanut. Eli ammattikunnan etiikan mukaista on hoitaa kaikkea siitä riippumatta, onko jotain tiettyä paperia olemassa tai ei. Tämä on myöskin Suomen mielenterveysseuran toiminnan lähtökohta. Ja meille tulee sitten meidän kriisikeskukseen noin kolmas osa itse asiassa asiakkaista on meillä maahanmuuttaja, joka kertoo siitä, että julkinen puoli ei ole pystynyt tarjoamaan palveluja riittävässä määrin, jonka takia sitten hakeudutaan järjestöjen palveluille, joka on hieman ongelmaista, koska meillä ei ole psykiatria, meillä ei ole lääkäreitä töissä. Tämä ei ole tarkoitettu tarjoamaan psykiatrista hoitoa. Se on julkisen terveydenhuollon tehtävä. Ja nyt tietysti toiveena on, että Palama-hankkeen myötä saadaan luotua julkiselle puolelle nyt sellaiset kriteerit ja ohjeet, jotta tämä tilanne paranee. Jos katsotaan maahanmuuttajataustaisen asiakkaiden syytä hakeutua meille, niin itse asiassa heilläkin kaikista tavallisin syy on sitten parisuhde ja perheongelmat. Nämä on prosentteina nämä 16% käyneistä. Ja vasta toisena syynä on sitten traumaattiset tapahtumat lähtömaassa. Myöskin masentuneisuus, ahdistuneisuus ovat tärkeitä syitä. Koska olemme järjestö, emme myöskään tee diagnoosia. Meillä ei ole mitään diagnoosijakaumaa. Se ei ole meidän tehtävä diagnosoida se ihmisiä. Olen tässä yrittänyt sitten
tästä meidän näkökulmasta hieman koota ja mitä tutkimuksesta tiedetään hieman koota näitä tarpeita, joita sote-puolella on, mitä pitäisi kehittää. Pitäisi kehittää sitä pakolaisten, maahanmuuttajien, mielenterveyden häiriöiden tunnistamista ja hoitoa. Senkin takia, että mielenterveysongelmat ovat usein, jos tulee ongelmia kotouttamisprosessissa tai esimerkiksi kielen oppimisessa, niin taustalla saattaa hyvinkin olla mielenterveyden häiriö. Esimerkiksi masennus, joka estää keskittymisen, masennus, joka estää sen, että kognitiivisesti ei kerta kaikkiaan pysty oppimaan uutta kieltä, koska masentuneena ei ole niitä resursseja ottaa vastaan sitä kielen opetusta. Eli kun tulee ongelmia kotouttamisprosessissa, niin aina on hyvä pitää mielessä, että taustalla saattaa olla mielenterveysongelma. Sen tunnistamista ja hoitoa pitää kehittää, olkoon se sitten kyse traumaperäisistä ongelmista, masennuksesta tai päihdeongelmasta, jotka ovat nyt näitä keskeisiä ongelmia. Meidän pitää järjestelmänä pystyä luomaan sellaiset olosuhteet ja tarjota se aika, joka tarvitaan luottamuksellisen hoitosuhteen rakentamiseksi. Jos tulet maasta, jossa ehkä psykiatria ei ole ollut, viranomaiset ovat olleet lahjoittavissa tai pahan suopia, niin hoitosuhteen rakentaminen vaatii enemmän aikaa, useampia tapaamisia. Ja tähän pitää varautua, tätä pitää hyväksyä. Meidän pitää kehittää kulttuurisensitiivisyyttä palveluissamme, ymmärtää, tietää, tuntia eri kulttuureita paremmin. Toki pitäen kiinni suomalaiselle yhteiskunnalle tärkeistä arvoista, kuten sukupuolten välisestä tasa-arvosta. Kulttuurisensitiivisyys ei siis tarkoita sitä, että hyväksyy ilmiöitä, jotka eivät ole hyväksyttävissä. Meillä on sitten paljon kehittämistä tässä syrjäytymisen ehkäisemmän puolella. Meillä on paljon kehittämistä, miten tulkkia käytetään, hyviä käytäntöjä tulkkien käytössä. Ja sitten meillä on, mitä Paloma nyt kehittää, hoitopolkuja. Mä tässä lopetan sanomalla, että hyvä mielenterveys on onnistuneen kotouttamisen edellytys, on yhteiskunnalle ehdottomasti kannattava sijoitus nyt sijoittaa pakolaisten ja maahanmuuttajien mielenterveyteen. Se maksaa itsensä moninkertaisesti takaisin. Kiitos. Kysymyksiä Kristianille ja mielenterveyden edistämisestä ja Suomen mielenterveysseurasta ja tähän liittyvistä asioista erityisesti. Kommentti tuosta, että kun kriisivastaanotolle tulevien syitä oli isoin oli tuo pari- ja perhesuhdeongelmat ja toinen oli traumaattiset tapahtumat. Että kyllähän nämä varmaan liittyy toisiinsakin. Ja sitten se, että minkälaisia ne ihmissuhteet on ollut siellä kotimaassa. Onko siellä ollut vähän tasaisempi tilanne ja sitten tulee hirveästi stressitekijöitä, niin ei ihme, jos parisuhdekin vähän natisee. Että onko siitä tietoa, miten ne ihmissuhteet on ollut siellä kotimaassa ja miten sitten kaikki nämä stressitekijät on vaikuttanut? Joo.
Onkohan meillä täällä kriisikeskuksen työntekijöitä paikalla, jotka voisi ihan omasta kokemuksesta sen verran tiedän, että nämä parisuhdekriisit liittyvät kyllä toisaalta sukupuolten väliseen niin kuin tasa-arvoon ja on sitä, että on toki sitäkin, että naiset hakevat sen takia, että ovat jääneet sinne kotiin neljän seinän sisälle ja eristäytyneet. Sitten taas voi syntyä ristiriitaa siitä, että naiset ja perheen tytöt, niiden oikeudesta liikkua, suomalaisten naisten tapaan, myöskin iltaisin ja myöskin yksin, ja tällaisia niin kuin arvokiistoja on perheessä kyllä. Se konflikti sen perinteisten sukupuoliroolien ja sitten tämän Suomessa vallitsevien niin kuin arvojen välillä. Kiitos puheenvuorosta. Sanon nyt kommentti, joka teki mieli eilen sanoa monta kertaa, mutta kun lopetit puheenvuoron siihen, että investointi pakolaisten mielenterveyteen hyödyttää koko yhteiskuntaa, niin itse vastaanottokeskuksessa työskentelevänä mietin monta kertaa sen, että oikeasti se, onko se sitten ikään kuin ehkäisevää työtä samalla jo korjaavaa työtä, että investointi siihen vaiheeseen asiakkaiden prosessissa olisi investointi koko yhteiskunnalle, vaikka iso osa ihmisistä kenties palaa tällä hetkellä kotimaahansa, mutta se, miten huonoon kuntoon ihmiset siinä vastaanottokeskus odotusaikana jo menevät, niin on mun mielestä tosi huolestuttavaa. Juuri näin on, ja kun taloustieteilijätkin on tätä tutkinut, niin se yleissääntö on, mitä varhaisempi interventio, mitä aikaisemmin niin kun puututaan asioihin, niin sen kannattavampaa se on myöskin yhteiskuntatalouden näkökulmasta. Että edistävä työ ja ehkäisevä työ on aina halvempaa kuin hoito. Ja sen takia minun on tietysti hirveän vaikea ymmärtää tiettyjen kuntien päätöksiä, esimerkiksi evätä paperittomilta raskaana oltavilta naisilta niin kuin neuvolapalvelut, joka se tulee niille kunnille ehdottoman kalliiksi. Tuohon vielä ehkä lisäkysymys, koska tämä ehkäisevä mielenterveyttä edistävä työtä on ihan usein tämmöisten jalkautuvien ryhmien työtä aika harvoin usko, että kuitenkin varsinkin turvapaikanhakijat pystyy hakemaan mielenterveysseuran SOS-kriisikeskukseen, vaikka kyllä ne hakee. Onko suunnitelmista just tämmöistä niin jalkauttuvaa työtä sillä mielenterveysseuran puolelta? Ei ole konkreettia suunnitelmia, mutta se on nyt yksi asia, tietysti, jota me Paloma-hankkeessa odotetaan, että mitkä on ne tehtävät, jotka niin kuin halutaan antaa järjestölle tässä, ja mitkä on ne aukot, joita järjestöjen on paikattava tässä järjestelmässä. Ja se jalkauttava työ, etsivä työ, niin sekin olisi hyvä tapahtua sitten yhteistyössä näiden erilaisten maahanmuuttajaryhmien ja niiden edustajien ja järjestöjen kanssa. No hei, minä olen Hanni Rikala, sosiaaliohjaaja Akselista, eli me teemme kotoutumiskoulutusta, opetamme suomen kieltä ja työelämätaitoja. Ja kiitos tästä esityksestä. Minua erityisesti miellytti se näkökulma, että mä ymmärsin, että itse asiassa mehän ollaan hyvin keskeisessä roolissa ja tehdään mielenterveystyötä niin, että me siinä päivittäisessä opiskelijoiden kohtaamisessa ylläpidetään sitä hyvin monella tavalla. Ja ollaan myöskin hyvin kiinnostuneita yhteistyöhön niin kuin kolmannen sektorin kanssa. Ja että miten saataisiin lisää jotain tämmöistä
hyvinvointia tukevia niin kuin, elementtejä siihen opetustyöhön. Kiitos. Siihen voi sanoa, että kolmas sektori on kehittänyt erilaisia työkaluja. On olemassa tällainen tasapainovalmennus, joka on tällainen elämänhallinta, psykoedukatiivinen, jota voi ottaa käyttöön. Sitten meillä on tällainen mielenterveyden ensiapu maahanmuuttajille, pakolaisille. Tämän tyyppisiä erilaisia niin kuin työkaluja on jo kehitetty. Nyt yksi kysymys vielä ja sitten jatketaan eteenpäin. Ei ole niinkään kysymystä, vaan teen töitä alaikäisten nuorten kanssa, niin meillä vastaanottokeskuksessa, niin meillä käy psykiatri, olemme yksityisen psykiatrin sinne hommaamme noin kerran kuukaudessa. 3-5 poikaa ehti ottaa siinä, tai tyttöä, mutta niitä nyt on harvemmin, niin siinä hänen päivän aikana kutsumme häntä psykiatribussiksi. Meillä käy psykiatribussi kerran kuukaudessa. Se on hieno asia, mutta pitää muistaa tietysti, että mielenterveystyö on sitä jokapäiväistä työtä jokaisen. Joo. Ja varmaan tarvitaan sekä että tarvitaan sitä, että se arkielämä, opiskelupaikka ja niin edelleen tukee mielenterveyttä. Ja sitten tarvitaan myös, monessa tapauksessa tarvitaan myös hoitoa. Ja tämä kuulostaa hyvältä, että sen sijaan, että niitä nuoria sinne viedään, joskus eivät niin mielellään sinne lähde, joutuu paljon suostuttelemaan. Ja mitä Björnkin kertoi eilen Ruotsista, että vuoden jonot ja näin heidän niin kuin hyvälle klinikalle. Että toikin musta ainakin kuulostaa tosi niin kuin fiksulta ratkaisulta kaikin puolin. Mutta mennään ohjelmassa eteenpäin ja kiitokset vielä Kristianille. Oi. Kiitos. Mä nyt ihan pitää halata, kun saa lahjaa.